Tää on selvästi sun eka kertas. En mä ois täällä, jos ois pakko. Äijähän on ihan paskat housuista. Ota tosta pari. Koitas nyt runkkari. Millainen tyyppi täällä asuu? Mitähän vitun lääkintä tääkin pelle vittu? Voi vittu! Tipi, mitä vittua sä teet? Kun ei me voida sitä tolleen jättää. Mulla sustakin on tullut tuolla vitun pyhimys. Ei tää kuulu meille. Hei! Ei ainakaan jää todistajia. Mikä helvetti sua vaivaa? Ei sulla varaa tällaiseen! Täällä on kyllä vahvoisuuden kaksi ruhtomiestä ja muuta. Olisitte vaan lähteneet niitten kamojen kanssa. Olisin nyt miettinyt tähän loppuun asti. Tuhlaat vaan aikaas. Sä oot liian matalalla. Ja sit vaan kitumaan. Onko sulla kaikki hyvin?